Joo, tässä taas. Kyllä tämä jälleen tulee lämmittäviä viestejä Lähi-idästä. Iranin presidentti Hassan Rouhanilta viesti maailman muslimille. Vastustakaa Yhdysvaltoja ja katkaiskaa riippuvuus siihen sotilasapuun ja muuta. Että Yhdysvallat orjuuttaa Lähi-itä. Tämä on mukavaa, kun ihmiset pyrkii löytämään yhdistäviä tekijöitä ja yhteisiä vihollisia. Tämä on sinänsä sellaista presidentiltä, kai tämä Lähi-idän mittakaavassa on sellaista yhteistyötä ja suhteita lämmittävä asia. Tietenkin pitää muistaa, että tähän on presidentti, joka Iranissa puhuu. Eihän sillä ole merkittävää valtaa. Valta on sillä ylimmällä neuvostolla ja supreme ylinjohtajalla. Presidentti on vähän niin kuin sellainen tyyppi, joka kansalle annetaan lupaa äänestää eri vaihtoehtoista, jotka yleinen neuvosto on valinnut jo etukäteen. Ettei tule vahingossakaan vääriä valintoja presidentin suhteen, vaikka ei sillä nyt valtaakaan. Tämä on nyt niin kuin sellainen, Iran on kai nyt niin hyvässä tilanteessa, että nyt se yrittää sitten saada, kun se on se Shia, islamin kannattaja etupäässä ja lippulaivailla, että nyt se yrittää saada sunni muslimit niin kuin puolelle. Että nähtävästi sen tilanne on mennyt aika huonoksi, kun se yrittää nyt saada niitä houkuteltua. Ja sen lisäksi tässähän täytyy muistaa, että vaikka sunni ja shia jako on vähän aika kohtalaisin selvä, taustalla on myös jakoja persialaisiin ja arabeihin. Ja nehän tulee tunnetusti yhtä hyvin toimia kuin kaksi edellistäkin ryhmää. Joskus ne on ihan samoja, joskus yleisemmin ei aina. Että tämä on niinku hienoa puhetta tältä Iranin presidenttiä. Se yrittää nyt saada Saudi-Arabiaa niinku vähän taipumaan, että älkääs nyt olko meitä vastaan. Ollaan mieluummin yhdessä Yhdysvaltoja vastaan. Tässä on myös Saudi-Arabian sisäisille, mitä taisteluun valtaistuimesta peliin, niin kuin koittaa saada lisää pontta. Niin kuin sanoin, eihän niiden yhteistyö sunnimaailmassakaan Yhdysvaltojen kanssa oikein ihan kaikkien suosimaa on. Tämä on kyllä sellaista hienoa yhteistyön tavoittelua. Ja siitä, että miten me vihataan kaikki yhdessä Israelia, että se on kasvaa, joka pitää poistaa. No, en nyt ole ihan varma siitä. Kumminkin, eihän tässä ole nyt niin kuin vuosikymmeniä tai vuosisatoja, vuosituhansia tapeltu niin kuin Lähi-idän herruudesta eri puolilla. Että tähän voidaan tietenkin siirtää heti syrjää, kun tulee yhteen. Me unohtaa hän kokonaan. Eihän meillä muslimeiden ja islamiuskoisen kesken ole mitään keskinäisiä ongelmia. Meillä löytyy yhteiset viholliset. Niin tapellaan niitä vastaan nyt. Kun meidät on nyt niin kuin vähän lyöty pahasti, niin on nyt mukava löytää se yhteinen vihollinen. Iran on kai nyt vaan vähän väärin ymmärretty. Eihän se tukenut niin kuin shia-uskoisia terroristiryhmiä ynnä muita vastaavia ryhmittymiä sunnihallitsijoita ja sunniryhmiä vastaan. Eihän se sitä tehnyt mitenkään pahatahtoisesti. Tämä oli niin kuin normaalia, mitä Lähi-idässä kaikki tekee. Tykihän ne toiset, että nyt meidän pitää aika laittaa jälleen niin kuin kaikki erimielisyydet sivuun ja tapella jotain yhteistä kaukasta vihollista vastaan. Joka ei haluaisi olla Lähi-idässä tai muuta, niin se on hyvä tapa sanoa. Mutta ehkä tämä kertoo nyt siitä, että Iranin valtio on nyt niin sellaisissa ongelmissa, että sen täytyy jotain keksiä sanottavaksi. Tietenkin mä en ikinä ymmärtänyt sitä, että minkä takia Israelista pitää hankkia vihollinen, kun on tarpeeksi vihollisia ihan rajatuntumassakin ja sisäisesti. Mutta tämä on se perusjuttu, että täytyy saada hyvä vihollinen jostain, jota kaikki ehkä voisi vihata. Ongelma on vaan, että nyt niin kuin sunni ja siellä on niin kuin jako on tullut niin selväksi, että Saudi-Arabia valitsee mieluummin Israelin liittolaiseksi. Joissain tapauksessa jotkut puhuu, että se, että myönnytysten perusteella Saudi-Arabia voisi joutua, että se tunnustaa Israelin ja ehkä tunnustaa Jerusalemin jopa sitten
Israelin pääkaupunki. Sehän olisi melkoinen paukku. En tiedä, pystyykö se siihen ilman, että pistääkö jotkut fanaatikot kunnon pippalot pystyyn. Se olisi niin kuin kertoa Iranin tilanteesta, että Iranin johto, se papisto alkaa käy sisäisesti ja ulkoisesti olla niin kovan paineen alla, että nyt sen on pakko jonkinlaista yrittää saada vähän vähemmän vihollisia. Kato, vihollisia on aina hyvä hankkia, jos ne pystyy pääsemään eroon, mutta jos niitä tulee vähän liikaa, niin sit ollaankin pienissä ongelmissa. Kato, kun sä et voi enää saada niistä eroa, varsinkaan jos ne kaikki alkaa yhdistyä sinua vastaan. Ei se mitään, jos vihollisia on paljon, jos ne tappelee myös keskenään, mutta Iran on nyt onnistunut yhdistämään hyvin, hyvin monia vihollisia itseään vastaan. Ja se on hyvin huono juttu johdolle. Joten tässä niin yritetään saada se paine vähän heltiämään, ehkä Turkin kanssa, ehkä Turkki ei niin pahasti kattelisi meitä. No sillä on kurdien kanssa pieni kina ja Syyrian johdon, jota Iran yrittää pitää pystyssä. Samoin tietenkin Venäjän kanssa on vähän kinaa, mutta se nyt on vähän yleisesti, niin kuin, ei ole siellä niin paha vihollinen siinä. Irakki on taas vähän, haluaa iranilaiset vähän pois, ja siellä ei sitten ne sisäiset järjestelmät niin hyvin niitä iranilaisia tue. Ja tietenkin se Saudi-Arabia, joka jotain kumpikin osapuoli on vuosikymmeniä tukenut rahallisesti ja aseellisesti ynnätiöt muilla tavoin niin kuin toisiaan vastaa eri ryhmiä. Jemenikinhän on niin kuin hyvä esimerkki, että siellä tykiruokaa ja uhrauksia tehdään koko ajan. Mieluusti pistetään ne toiset uhrautumaan, että siellä voidaan olla. Mutta nähtävästi Iranin tilanne on nyt niin ahtaalla, että sen täytyy koittaa saada vähän vihollisia vähän rauhoittumaan ja mieluusti tappelemaan keskenään. Tietenkin minua hieman mietityttää aina toi Israelin kanssa, että jos ne ihan oikeasti mukaan aikoisi Israel ajaa pois, niin luultavasti Israelin viimeisenä vaihtoehtona, sehän on se Samson vaihtoehto, että käytetään vähän niitä ydinaseita, joita se ei ole ikinä vahvistanut, jotka sillä todennäköisesti on, ja ammutaan koko Lähi-Itä niin kuin takaisin kivikauteen, ja luultavasti koko maa, planeetta pieneen jääkauteen sen jälkeen, että jos ne sellaista yrittäisi. Mutta kyllähän niitä aina niitä ihmisiä on, jotka uskoo maailmanloppuun ja muuhun. Että, ja sitten uskoo, että ne on, heidän tehtävä on saada se maailmanloppu ja uusi aikakaus sen jälkeen. Ehkä tämä Iranin johto on nyt huomannut, että sen täytyy nyt jotain tehdä, että se pystyy tämän äskeisen tekemään. Sillä ei ole vielä kai omia ydinaseita, vaikka jotkut varastetut tiedot. Sä sanoit, että sillä saattaisi olla mahdollisuus tehdä se kohtalaisen nopeasti, mutta siinä vaiheessa todellisesti kaikki lähiympäristön sunni, arabimaat ja arabimaat, niin haluaa lähettää sen takaisin kivikauteen. Israel todennäköisesti amerikkalaisetkin. Todennäköisesti sen kyberhyökkäyksillä ja muilla tuhotalouden ja ynnä muuta sitä maasta. Että tämä on nyt merkki siitä, että Iran alkaa olla niin ahtaalla, että se yrittää esittää, että se on jopa verivihollistensa hyvä ystävä. Pitää muistaa, että ei se länsimaita ja Israelia ei se johto vihaa niin paljon kuin niitä omia kilpailijoita, etupäässä se Saudi-Arabia. Mutta nyt ollaan niin ahtaalla, että on pakko saada jonkinlaisia ystäviä. Tämä ainakin esittää tällä presidentin syyllä, että tässä seuraamme mielenkiinnolla, alkaako se lopultakin se pappisvalta Iranissa kaatua ja kaatuuko se rauhanomaisesti vai saadaanko siellä kunnon sisäinen levottomuus pystyy sisällissodan ja nämä muun kaiken hienon sotkun välillä. Siellähän on nyt paljon nuorta väestöä, joka on hyvä pistää tappelemaan joko toisia tai keskenään. Että odotamme ja näemme. Tässä kaikki. Jatkuu.